Pelkään seurantaa vain tyhjät sanat. Matkan lavalle, joka ei kuole. Viikot kuluu, mut paketti ei liiku minnekään. Metalli kirkuu, mun pää räjähtää. Mä odotan, mutta järjestelmä nauraa. Piste A, piste B, sama helvetin seinä. Mä oon jumissa kuin ne laatikot siellä. Rivissä ruosteiset hyllyt, mun kärsivällisyys palaa puhki. Jos tää on palvelu, se on rikki. Paketin seisoo, seisoo, seisoo. Järjestelmä tukehtuu oman hitauteensa. Paketin seisoo, seisoo, seisoo. Ja mun viha kasvaa, kasvaa, kasvaa. Kasvaa. liiku, joo, saatana! Jakukeskus, kylmä kuin hauta. Siellä mun tilaus mätänee ja lahoaa. Robotit nukkuu, pippurit huutaa. Mut mitään ei tule, ei huomennakaan. Sähköinen helveteen, kuollot rutiini. Jokainen päivä uusi kidutus piikkeen. Miksi kaikki jumittaa, miksi kukaan ei liiku? Onko tää logistiikka vai loputon piina? Sanon, että poltan sen seurantakoodin, jos vielä kerran näen sen samaan riviin. Saapunut laitteluun. Ja jäänoit ikuiseksi sinne. Paketit seisoo.